kuten äsken tässä puhuttiin, niin suuri suosio tuli siis yllätyksen, mutta pistikö se koko elämä jotenkin ihan sekaisin? Menis kaikki uusiksi? No, siis kyllä siinä meni aika paljon asioita uusiksi, mutta ei niin kuin elämä nyt sekaisin siinä vaiheessa mitenkään. Että kyllä me ollaan kuitenkin aika sillai koettu pitää jalat maassa tässä. Ja se pääpointti siinä, että mitä me tehdään ja miksi me tehdään sitä hommaa, sitä musiikkia ylipäänsä. Mut kyllä se niinku aikataulut se pisti ihan saman tien niinku. Se on totta, kaikki suunnitelmat sillä salattikottimilla tällä. Osalta. No. Kyllä. Mitä keinoja teillä sitten on pitää jalat maassa? No oikeastaan niin varmaan ne ihmiset, joita meillä on ympärillä läheiset ihmiset, niin ei ne anna sen homman nousta hattua. Nyt siitä saa kuulla sitä aika nopeasti, jos no varmasti. Kyllä, joo. No miten sitten ylipäänsä, jos on aikataulut ilmeisestikin aika kiireiset tällä hetkellä, niin miten te rauhoitutte? No niin, kesällä, niin tietysti jos mökille pääsee käymään, niin se on aika hyvä tapa. Mutta sitten myöskin tietysti ihan silleen, että kun semmoista vapaa-aikaa löytyy, niin se vaan on läheisten ihmisten kanssa. Niin semmoista arkirutiinia kuitenkin sitä, kun löytää vähän sen, niin heti tulee semmoinen rauhallinen mieli. Niinpä, joo. Miten te muuten sitten huolehditte hyvinvoinnistanne? No kyllä mä ainakin itse harrastan liikuntaa aika paljon. Eli mä harrastan tai chiita ja sitten vähän milloin mitäkin muuta, mutta että tai chiita joogaa pääasiassa. Sitten on kiva, jos on kaunis kesäpäivä ja pääsee jonkun kalliolle kiipeämään, niin se on loistavaa. Luonnonhelmassa. Kyllä. Mites, no mä lenkkeilen silloin tällöin ja koiran kanssa ulkoilu on aika hyvä tapa, että sitä tulee harrastettua joka päivä. Niin. Eli teidän mielestä musiikki ja urheilu sopii yhteen? Joo, ja kyllä oikeastaan mikä pitää. Mitä sopii, siis kyllä se keikkailu on aika rankkaa hommaa sillä tavalla, että jos saa hypit puolitoista tuntia lavalle ja laulat samaan aikaan, niin et sekin kauhean huonokuntoinen voi olla siinä tilanteessa, ei tule laulamisesta enää mitään ja hetken päästä hyppiminenkin loppuu. Ja sitten ei ole kivaa esitellä, koska hyppiminen on kivaa. Niinpä, viikko sitten puhuttiin Smakin kanssa siitä, että kaipaatko ne pojat hiljaisuutta keikan jälkeen, mitäs teillä on, kaivatteko te hiljaisuutta? Joo. Kyllä. Usein aika yksityisiä sitten se keikan jälkeen. Siinä tavallaan antaa kaikkensa siinä tilanteessa. Sitten sen jälkeen on ihan kiva päästä rauhoittumaan vähän aikaa. Mistä löytää hiljaisuutta keikan jälkeen? No ei mistään. Ei todellakaan. Se on aika vaikea itse asiassa löytää. Hotellihuoneesta on sitten. Siinä vaiheessa kun sinne pääsee, sit pystyy olla siellä niinku huokaseen. Siihen asti kyllä jaksaa ihan hyvin sen niinku fiiliksen. Kyllähän siinä on sellainen pössis sen keikan jälkeen aika pitkäänkin. Että sitten se menee parissa tunnissa ja rupeaa laskemaan sitten hotellihuoneesta. Kyllä vähän aikaa kestää rauhoittua jotenkin keikan jälkeen. Joo, sitten mä huomasin, että mahtava hetki oli tosi Jyväskylän keikan jälkeen. Niin siinä kun mä kävelin niin sieltä keikkapaikalta hotellille, joka nyt oli ehkä joku puolisen kilsaa. Siinä niinku ihan hiljainen niinku kaupunki ja sitten käveli siitä yksin. Niinku. Siinä oli jotenkin sellainen makea hetki. Jyväskylästä löytää hiljaisuutta. Niin, aivan. Hiljaisuus on Jyväskylässä. Kyllä, sieltä löytyy. Yksi tapa pitää huolta itsestään on erilaiset tällaiset shiatsut ja aromaterapiahoidot ja muut. Ja Siiri on kokeillut niitä ainakin joitakin tapoja. Erittäin hyvää huomenta, Poets of the Fall. Kiitos. Marko ja Olli. Mites teidän aamu on lähtenyt käyntiin? Hitaasti. Onko aamuherätykset teille tuttuja vai vieraita? No, aamuherätykset on ehkä vähän vieraampia, mutta kyllä niitä tulee aina. Ne on vähän semmoista sekavaa rytmiä, niin semmoista sekavaa herätystä tapahtuu. Kuuluu työnkuvaan. Joo, aina on silmät ristissä joka paikassa. Mites teidän kesä on lähtenyt käyntiin? No, tosi mukavasti. Tää on ollut kivoja säitä. Tykkään sekä auringonpaisesta että sateesta. Mä luulen, että Ollilla on vähän sama meininki tollain noin. Eipä siinä mitään. Ja hirveän paljon me ollaan saatu tehdä tässä hommia koko ajan. Mun kiinnostaa semmonen juttu, että nimessä on kuitenkin toi fall-sana, jonka voi kääntää esimerkiksi syksyksi. Ja sopiiko teidän musa kuitenkin myös kesään? Sopii erittäin hyvin. Joo, kyllä se on ihan semmoista. Mä oon kokeillut itekin sitä, että ajanut autolla luupihalla ja soittanut liftiä täysillä. Tää on kivaa. Monet on ihmetellyt ja kysely on tullut paljon meille sekä sähköpostia että sinne vieraslistaan kysymyksiä, että mistä tämä nimi on peräisin, kun se kuulostaa vähän ehkä oudolta. Niin. Joo, on se. Niin siinä on. Pitkäinen prosessi sillä tavalla. Kyllä me niin kun haettiin aika paljon semmoisia fiiliksiä, että miltä meistä tuntuu meidän musiikki itsestä. Ja mitkä on meille semmoisia käsitteellisiä asioita, mitkä on tärkeitä. Kyllä meillä oli paljon tätä, niin kun, että runous tai sade tai tällaiset niin kun syksyfiilikset, ilmat ja näin päin pois, niin ne on aika hyviä. Sitten se tuli tavallaan sieltä. Meillä oli semmoinen hirveä lista nimiä alun perin. Mutta mä muistan se, että sit, kun kirjoitin ton nimen siihen päällimmäisenä, näytin se Ollille, niin se on Olli sanoi, että se on siinä. Se oli se. Joo, ei tarvitse miettiä enää.
Aivan, se on ikään kuin rakennettu tällä lailla pala palalta, ettei se ei tipahtanut jostain taivaasta silleen, että tässä se on. Niin paitsi sitten, kun ne nimet niinku, tai ne kaikki sanat saatiin siihen yhteen, niin tavallaan siinä vaiheessa se niinku tipahti. Joo. Et voi myös näinkin sanoa. Me käytiin teidän nettisivuilla tutustumassa ja huomattiin, että ne on englanninkieliset. Onko teille englanninkieli ollut alusta asti itsestäänselvä esiintymiskieli? On. Se on ollut ihan alusta asti. Se on mulle ollut toinen äidinkieli pienestä pitää ja sitten tietysti nyt se tapa, millä meillä lähti liikkeelle, eli saman tien mentiin ulkomaille tavallaan ensimmäisenä, niin se aiheutti sen, että kun me kuitenkin tehdään kaikki itse, niin meillä on aika vähän aikaa sitten esimerkiksi ylläpitää sekä suomen että englanninkielistä saittia, mutta kun meillä on ympäri maailmaa ihmisiä, jotka käy siellä saitilla, niin se on parempi, että se on sitten jollain semmoisella yleispätevällä kielellä, millä niin kuin vaikka intialaiset tai brasilialaiset tai sitten ruotsalaiset ja suomalaiset kaikki pystyy hyvin ymmärtämään sitä. Niin, että suomalaisetkin ymmärtää englantia. Siihen luotetaan. Joo, siihen luotetaan ja yllättävän hyvin näyttää ymmärtävän kyllä. Mikäs oli tää teidän bändin historia kaiken kaikkiaan, jos silleen tiivistetysti sais? Myös tiivistetysti sanotaan, niin tosiaan Markon kanssa, edellisen bändin kanssa tavattiin ja sit ruvettiin tekemään biisejä yhdessä tälle edelliselle bändille ja huomattiin tosiaan, että homma toimii aika mukavasti. Ja siitä sitten päätettiin siirtyä 2D Duna biisejä ihan niinku tosissaan ja niinku löytiin vähän lukkoa suunnitelmia, että mitä voisi tehdä ja mitä olisi kiva tehdä. No siitä se sitten pikkuhiljaa lähti ja pari vuotta sitten sit niinku ruvettiin ihan niinku, mitä sen sanoisi, puoli täyspäiväisesti tekemään tätä hommaa. Mm. Ja siitä sitten käyttöön löytyi sitten vielä äänitysvaiheessa, kun Late Goodbyeta tehtiin, niin siis mukaan. Ja sen jälkeen sitten ollaankin yhdessä tehty ihan tiivistä. Aika hyvin ilmeisesti on mennyt. Kävätte lista ykkösenäkin tuossa taannoin. Oliko tämä kuin suuri yllätys teille vastaanut? Joo, todellakin. Se oli ihan. Me ajateltiin, että tämä on kuitenkin tämmöinen, niinku, että hipsytään pikkuhiljaa kehiin. Tehdään vaan duunia ja niin. Ollaan iloisia, että saadaan tehdä musiikkia sillä ja näin päin täysmielipuolisesti. niin kuin tällainen. Mutta se oli siis ihan, se oli aika monen järkytys. Meidän piti vielä vetää siinä ohjelmassa saman tien niin kuin biisin sen jälkeen, niin kyllä niin kuin sanat meinas unohtuu. niin joo, kyllä siinä pikkasen oli ajatus muualla kuultiin. Että. Hei, luuletko sitten, että tytöt tykkää asiallisesti tuotetusta suomen kielestä? Mä en todellakaan tiedä tähän oikeita vastausta, mutta mä ehkä ainakin kai tykkään. Marko, sä opiskelet kiinalaista lääketiedettä. Joo. Millaista se on? Se on hyvin mielenkiintoista ja erittäin kivaa. Se on aika semmoinen kokonaisvaltainen paketti. Jos pitäisi jotenkin lyhyesti verrata sitä länsimaiseen lääketieteeseen, niin mitkä olisivat merkittävimmät erot? Merkittävin ero on ehkä siinä niin kuin lähtökohtaisessa asetelmassa, että millä tavalla hoidetaan asioita. Mä sanoisin, että tämä on tämmöinen vähän vertauskuvallisempi juttu, mutta jos länsimainen lääketieteilijä, tai siis lääkäri, on niin kuin mekaanikko, eli kun jotain menee rikki, niin se ottaa uuden osan ja fiksaa sen, ja sitten se toimii taas se homma. Niin kiinalainen lääkäri on enemmän niin kuin puutarhuri, että se katsoo, että alun perinkin se puutarha hoituu, ja kaikki kukat kukoistaa ja sillä lailla. Ja sitten jos joku alkaa kuihtua, niin sit se osaa vielä mennä kastelemaan sitä. Olli, kuinka paljon te kuulette tästä keikoilla? Aika paljon. Silti mun mielestä niin se tärkein ero on se, että niin kirurgit ja muut ne käyttää veitsiä, mutta Marko käyttää neuloja. Niin. Se on ehkä se niinku konkreettinen. Silleen mä oon ainakin se nähnyt, että se kokeilee tosta noin ja tosta. Onks teitä tökitty? No ei oo vielä onneksi millään terävällä, mut kyllä se niinku sormilla on harjoitellut kaikkia paikkoja. Se saattaa välillä tökätä tohon noin ja sit se on tossa on se sun piste. No onks se piste sit siinä? Kyllä siinä saattaa olla. Kyllä siinä joku piste varmasti. Kyllä mä ainakin väitän. Mä tiedän, että korvissa on tosi paljon akupunktiopisteitä. Joo, korvissa on tehdä niin sanottua korva-akupunktiota. Niin, sekin on tavallaan asia, oma asiansa. Niin, se on tietty hirveän laaja skaala. Mistä sun lähti innostus alun perin tähän aiheeseen? Mä luulen, että se on lähtenyt siitä, että mä oon ihan nassikasta asti harjoittanut tämmösiä kamppailulajeja. Ja se on tullut osana sitä pikkuhiljaa, kunnes sitten niin kuin tässä jokin aika sitten, niin tavallaan se, että jos sä, tässä on tämmönen tasapainokuvio tietyllä tapaa, että jos sä opettelet riittävän kohon tuhoamaan asioita, niin ehkä sitten jossain vaiheessa automaattisesti opettelee, miten niitä parannetaan tai korjataan. Mut näin. Se on kaunis ajatus. Oletteko te tällaisia länsimäisiä ensiapukursseja käynyt kumpikaan? En mä varsinaisesti ensiapukurssia. Kyllä mä oon saanut. Siis tietysti Indissä nyt niin, jotain tällaista niin koulutusta on saanut. Niin jossain ohjeessa on tullut. Joo.
että olisi perustaidot kuitenkin hallinnassa, että jos kaverilta vaikka nyrjähtää nilkka, niin osaatte auttaa. Kyllä mä luulen. Pystyy mä tekemään sillä. Sä luulen, että mä luulen. Kohta nähdään teidän musavideo Late Goodbye. Siinä on aika pimeä tää yleisfiilis. Pelkäättekö te pimeätä? Ei, pimeys on hieno asia, varsinkin kesällä jos on. Suomessa on kiva, kun on valosaa, mutta jos menee ainakin tuonne etelään tuolla sillä veitse leikaten se pimeys, niin mun mielestä siinäkin on tosi makea fiilis, niin ihan lämmintä pimeätä. Tuossa videossa myös ilmeisesti Marko lähes nukahtaa rattiin. Onko ikinä käynyt keikkamatkoilla vaaratilanteita? No, ei sinänsä, että mun ei tarvinnut keikkamatkoilla itse ajaa, mutta kyllä mä oon siellä niin takapenkillä jossain sit nuokkunut sellainen pääroikkuen penkillä. Onko toi teidän mielestä hyvä autoilumusaa toi teidän musiikkinne? On. Itse asiassa on, joo. Mä oon kyllä niinku ajanut pitkiäkin matkoja niinku tässä tämän vuoden aikana ja niinku täytyy sillä lailla puoli häpeästi myöntää, että kuunnellut omaa levyä. No just kysymys, että mitä te sitten yleensä kuuntelette siellä autossa? Jos Olli, kuuntelet säkin teidän omaa levyä? No siis kyllä se on soinut siellä useastikin ja tota noin, niin kyllä sitä jaksaa vielä silloin tällöin kuunnellakin ja siis tosiaan niin onhan se auto on meille kohtalaisen tärkeä elementti tässä bändissä, niin kyllä se täytyy myöskin toimia sitä autossa se musa. Mutta on kyllä sieltä autosta muutakin löytyy. Hieno homma. Toivottavasti jaksatte vielä kerran katsoa ja kuunnella. Nyt se tulee Late Goodbye. Päivän postiosuus luetaan todella aurinkoisissa merkeissä Suomen kesästä. Nettisivuille vieraskirjaan on tullut kysymys, että mikä oli se biisi, joka soitettiin torstaina 9.6. aamulla, kun näytettiin sitä ulkomaalaista kaupunkia. Kyseessä oli Asian Dub Foundation-nimisen bändin biisi Oil, ja se löytyy levyltä Tank. Sitä vaan kaikki metsästämään. Teille on tullut kans aika paljon postia tänne meidän lootaamme. Joo. Jep. Sieltä löytynyt miellyttäviä. On. Täällä on tosi hienoja tämmösiä pinkkejä värkkejä. Tää on tullut Julianalta Kuusamosta ja tää on erittäin hieno. Ja Juliana kysyykin tässä sellaista kysymystä, että mistä levyni on saanut nimen. Niin lyhykäinen story on sillä tavalla, että tuolla levyllä kaikki kappaleet kertoo jostain asiasta, mitä elämässä tapahtuu. Ja Signs of Life suomeksi elon merkkejä, niin se ikään kuin kokoaa koko sen levyn kappaleet yhteen ja siitä se on se nimi tullut. Hieno. Vastaus varmasti tyydyttää. Kyllä. Trio Mäihä on saanut ruusuja. Moi triot, olette kultakurkkuja vaikka ette laulakaan. Olen suuri ihailijanne, joten ehdottaisin teille edes demon tekoa. Pistä tähän ehdotus eteenpäin. Joo, kyllä demoa kannattaa aina vääntää. Oletko sä tehnyt monta demoa ennen kuin teet tämän levyn? Hirvittävä läjä. Aivan järkevä. Katsotaan tästä. Toni. Tässä oli toinen, mikä on. Näytäks mä tän heti? No, toki. Täällä mä paan ton tohon. Tää oli tosi hieno tämmönen. Tässä on meidän bändin Poets of the Fall logo. Erittäin hienosti piirretty. Kyllä, Laura Äänekoskelta. Terveisiä sinne. Kyllä. Aivan mahtava. En oo koskaan nähnyt tollaista aikaisemmin piirrettävä. Näistä varmaan lähtee Lauralle ja Julianalle sitten levyt lahjaksi. Pistetään ihmeessä se vaan. Kiitoksia. Essi ja Elina kovasti tiedustelee, tai itse asiassa ei Essi ja Elina niinkaan, vaan tämmönen jääkarhu tiedustelee, että onko mulla nimi, haluan tietää, vaadin. Ja kyllähän jääkarhulla nimi on, sehän on nimeltään Timo ja sehän valitti jo viime kesänä tää jääkarhun nimi. Terkkuja vaan Timolle. Kelläkään teille löytyisi täältä lisää postia no niin, luettavaksi. Siellä, siinä olikin. Tää on aika valtaisa. Tää oli todella hulppea. Tää onko siis joku kesämekko tai teepaita tai jotain, koska tää on tämmöinen. Tätä voisi ehkä joskus festarikeikalla pistää. Ja tässä on ihan oikea sanoma. Poets of the Fall is the best ja tää on tullut Riinalta Kajaanista. Eikö sitä vois laittaa tyyliin niinku taustalakan kanssa roikkumaan johonkin keikalle tai ripustaa vahvariin tai jotain? Kyllä. Ehdottomasti. No niin, hieno homma. Terveisiä vaan Riinalle. Jenni, Sanna ja Laura on lähettänyt meille tarroja, jotka on ilmeisestikin itse tehty. Tää on sen verran loistava idea, että me voitaisiin ehkä tästä palkita. Oho, nyt ei tullut sinitarot mukaan, mutta voidaan palkita tästä lähettämällä teille kaikille hihamerkit. Pääsette niitä lätkimään omiin vaatteisiin, kun me lätkitään näitä tarroja. Vilma Järvenpäästä kysyy, että tuleeko kurkku kipeäksi, kun laulaa? Tämä menee Markolle varmaan. No jos kyllä se välillä tulee. Jos laulaa liian pitkään tai ei kuule mitä laulaa, niin silloin saattaa tulla vähän kurkku kipeäksi. Eikö se ole vähän tekniikkakysymyskin, että jos kyllä se on tekniikkakysymyskin. Keikalla on aika paljon niin kova meteli monta kertaa, että siellä vähän joutuu puskemaan sitä ääntä, niin silloin saattaa tulla, mutta ei yleensä tulla. Aivan. Hyvä näin. Erittäin mukava, kun pääsitte vieraaksi tänne meidän ohjelmamme. Oikein hyvää kesän jatkoa. Sitä samaa kaikille. Hyvinvoinnista on tänään puhuttu ja sitä käsittelee omalla tavallaan myös Sartsa ja Timppa.